No heipä hei. Ei ole kuulemma olemassa mitään superanteenia, mulle kerrottiin. Mutta jos anteenin nimi on Super J-Pole tai Collinear J-Pole, niin ollaan vissiin jo aika likellä. Joo, siis J-Pole anteeni, kato kun mulla on kelaa tuolla. Sekin pitää olla, sanovat mulle, että ei toimi anteenit ilman keloja, niin siellä on kelaa tuolla. Eli 60 milliä halaka sieltä ja 5 kierrosta koksissa. Se toimii kai hirveän hyvin sillä. Niin, J-Pole normaalisti loppuu tuohon. Hirveän vaikea muuten näyttää. Tuossa missä tuo näyttää paksuntua. Siitä se jatkuu onkivavalla. Eli se menee toisen puoliaaltoa ylöspäin. Mikä on siis tuosta mihin tuo loppuu, niin siitä puoliaaltoa tuohon paksumpaan kohtaan. Ja sitten siinä on 3 tuumaa kelaa ja sen jälkeen se jatkuu vielä puoliaaltoa tuonne ylöspäin. Eli 2 metriä 5 senttiä minun taajuuslaskurilla. Ja sitten tuossa paksunnuskohdassa on kela, joka on 85 senttiä. Vai oliko se 84 senttiä lankaa kierretty kelalle. Ja onkin vapaa tosiaan toimii jatkona ja anteenikaapelista on rakennettu, kun pari kaapelista tuo jatkopala tuo. Se kehveli on vireessä 1,5 SVR verran. Tutkitaan nyt, että tekeekö sillä mitään, onko tuosta hyötyy kuuntelulle. Ihmetellään. Lähettämään sillä pystyy. Palataan. Moi.